jossain ihan missä vaan, en mä tiedä siis oliko ne varoituslaukauksia vaan mitä ne oli. Joo, alright. En mä usko, että ne meitä missään vaan se näkii, koska ne olisi tullut päälle sitten. Oli testilaukauksia varmaan, jos ne vaan kokeili. Joko ne oli nähnyt meidät aiemmin ja kahto, että onko sillä ketään tai reagoijako me mitenkään. Koska ne oli vaan niin randomia. Mm. Tuossa on tie nyt saa metrin päässä, että ryömitäkö siihen tielle asti. Ja sitten siitä hyökätään juoksemalla sen seuraavaan metsään ja katsotaan siellä mitä tehdään, mutta... Kyllä mä sanoisin, että mennään siihen tien lähettyville ja sitä äijä kerrallaan vauhdilla yli siitä tiestä ja mettää suojaa. Joo. Mä käyn sillä tavalla, että yksi menee yli itse kerrallaan ja muut suojaa. Nyt on vieressä. Vittu, mulla oli ääne varmistellaan se. Vittu, nyt juosta. Juosta. Joo. Mäkin tuossa yhdessä vaiheessa huomasin vaan, että vittu tähän on... Vittu, tulee reuna vastaan. Ups. Huomasin yhdessä vaiheessa, että tää UU on peli, niin täällä on nyt tyhmät varmistunut päälle. Huomasin, että tää on tyhmät varmistunut. Vittu. Haavoitui. Saat sä honkona ammut tuossa? Mä olin tajuttomana äsken vähän. Kuoliko se? En mä tii. Ampuks raamusta. Voi verta. Topettävä kiire. Ammediikkiä vielä, niin hyvä on. Jep. Jääks tuo raamusta, kun tähän tulee? Vaihtoehtona tappaa jokainen, joka tulee tappaa meitä. Niin. Mä en pysty juokseen ennen. Mä sain itteni just paikattu tuossa. Sama homma.